No niin, nousukaala etenee kohti huipennusta ja pyytäisin Slain tänne eteen. Ja jälleen uusi kategoria, nousupalkinto kaalassa ja palkinto on nimeltään Jussi Makkonen palkinto, eli kuka pelaaja pystyy eniten puottaa edelliskaudesta tehopisteitään. Oli tärkeää. Ja olikas muita perusteita palkintoa? No ei varmaan. Sinä. Ei itellä tuli vaan tässä tovi taaksepäin mieleen, että yksi kaveri tässä porukassa on semmonen mukaan vetää aikamoista kivirekeä ja touhua tää homma ettei aika paljon ja sillä on siinä tän meidän lapsien ohessa sitten vielä työ ja oma perhe ja ajattelin sitten että kyllähän sitäkin täytyy ehdottomasti muistaa ja on yksi niistä kuka on opettanut meikäläisenkin pelaamaan ja suuri kiitos hänelle ja olisi semmonen pieni muistaminen häntä kohtaan ja ei tässä varmaan tässä joukkueessa niin tulee yksi numero mieleen ja se on numero 19 King Jahva, et saataisiko se tänne? Eli Jussi Makkonen palkinto ylivoimaisesti King Jahva! Palkinnot ovat sillä lailla, että Ota, että se tulee. Joo, se tulee. No niin. Olin jätkiin yhteyksissä ja pystyttiin toteuttamaan tää homma porukalla. Ja Jahvakin on paljon pois kotoa, niin ajattelin sitten, että vois tehdä hyvää, että vois niinku perheen kanssa tehdä jotain yhdessä ja onks tää koko loma kesäksi? Tossa on lahjakortti, voitte mennä perheen kanssa syömään. Perheen kanssa syömään Revolution, niin siinä on kaikki, ketkä on ollut mukana siinä lahjassa. On numero. Se on sinulle. Se on sinulle, kyllä. Ja sitten vielä tossa on toinen niin Intersportti, niin voit käydä hakea itselle sieltä mukaan. Vaikka uuden mailan, niin osut taas, jos saat vaikka enemmän kuin minä ensi kaudella. Tai uudet jalat. Niin siinä on niinku molemmista, niin kiitoksista tästä kauasta. Kiitos Jalo! Jamo! Semmonen homma. Onneksi on Lassi. Ja se on nimenomaan koko perheellä, että siinä on Valto ja Irma mukaan ja Löysilä ja koko perheen. Ja huolto. Naapurit. Ei se peli. Tani kiitti kaikille äijille. Niin mä teen näitten takia tätä hommaa oikeesti. En todellakaan yhtään, että tuon Lokon alla on toinen sydän ja niin kauan kun mä jaksan tehdä näitä, niin mä teen näitä hommia, mutta ei näitä tehdä. En oo 7 vuoteen tehnyt yhdenkään rahaa takia näitä hommia, enkä tuu jatkossakaan tekee. Osmo ehdotti, että ota palkkaa, sanoi, että en ota toisten rahoja. Ja jos nyt verrataan tästä alusta asti tätä hommaa, niin onhan tää niinku vähän eri lailla kehittynyt kuin ensimmäisessä reeneissä, niin
kompatti ei tiedä kummalta puolta se pelaa. Et me harjoiteltiin vähän ja me on harjoiteltu vähän enemmän ja vieläkään mä en tiedä kummalta puolta se pelaa. niin. Näyttää leftiltä tekevän aina silloin tällöin, että tekisikö raitilta enemmän. Raitilta enemmän. Tuli raitilta. Niin, no nimenomaan tätä mä sanoin levypuolelle. Mutta kaikille iso kaunis kiitos. Ei tarvii aina muistaa, mutta on toki niinku lämmittää aika paljon sydäntä oikeesti, että on tämmönen asia hoidettu. Kaikille, jotka ei oo täälläkään, niin super kiitos siitä hommasta. Siinä on osa semmosia, ketkä ei oo. Joo, mä tiedän sen. Ja ei, jos sä saat tommosia, niin voiko tää olla paskaristely? Täh! Ei! Mui! Mut joukko on vaihtunut, muutama on jäänyt ja joukko on silti ihan samanlainen kuin se oli ensimmäisestä kerrasta, kun mä oon menty tällä. Että kaikille oikeesti tähän joukkueeseen tuleville, niin kyllä niitä kun katsotaan tossa ja niitä otetaan niitä pelaajia, niin ei tähän voi ottaa kauheita tosikkoa tähän joukkueeseen, koska sit me oltais aika ihmeissä. Se nähtiin viime vuonna, terveisiä Blastersille. Niin 6 pinnaa enemmän kuin viime vuonna, niin ensi vuonna, jos mennään tällä kategorialla, niin voidaan tää lohko, joka on ainut tavoite ensi vuodeksi laitettuna. Ja Bugs Bunny Honkonen on ikuinen vippi jokaiseen nousun peliin tästä eteenpäin. Come on! Kahvi vielä per peli, eikö? Kuuluuko mulla kahvi? Kyllä kahvi kuuluu ilman muuta, mutta niin kausikastit, niin saadaan vähän rahaa. Kyllä. Ja sitten Nikola Sanekka, terveiset loppuun, otetaan pelikielto pois. Paitaa kattoo, paitaa. No ei. Salipeli kiittää, just tultiin Jämsään, mennään kahville. Tähän ensi vuonna.